Tiesithän, että Forssan ammattiinstituutilla on tarjota opiskelijoilleen personal trainer-palveluita. PT-toiminta on täysin maksutonta vain opiskelijoille, ja sen avulla saa suoritettua mahdollisia liikunnan rästejään. PT-toiminta tapahtuu pääsääntöisesti Fine-tiloissa ja ajankohdat sovitaan jokaisen opiskelijan kanssa erikseen. Jos terveellisemmät elämäntavat, opiskelija työkyvyn kehittäminen kiinnostavat sinua, ota yhteyttä omaan liikunnan opettajaasi. Toiminta toteutetaan aina opiskelijalähtöisesti, otetaan mahdolliset rajoitteet, tavoitteet ja muut asiat huomioon. PT:n kanssa tapaamisia on 1-5 kertaan, maksimikesto tapaamiselle on 2 tuntia. Yhdessä luomme tavoitteet ja suunnittelemme harjoituskerrat. Treeneissä ei tarvitse yksin ihmetellä, PT on apunasi harjoituksissa ja auttaa sinua saavuttamaan tavoitteesi. Viimeinen kerta käytetään siihen, että käymme läpi toteutuneita tavoitteita sekä tulevaisuuden jatkosuunnitelmia. Tervetuloa!